taas kaikille ja tervetuloa jälleen tänne mun kanavalle. Taas on päiviä vierähtänyt ja ollaan jo melkein marraskuussa. Aivan uskomatonta, miten tämä vuosi on mennyt vauhdilla ja tuntuu, että ei meinaa perässä pysyä. Mä sain taas pari päivää sitten enkeli Pekin viestin ja itse asiassa siinä viestissä vastataan ihmisille, teille kuulijoille, jotka olette esittäneet mulle kysymyksiä. Ja tässä viestissä Peki antaa nyt vastauksia sellaisiin kysymyksiin, kuten että miten sinne rajalle päästään ja myös siten, että kuinka kuuluu unelmoida, tai miten se prosessi kuuluisi edetä. Ja siinä tulee ihan seikkaperäisesti ohjeita ja samalla myös Peki vastasi minulle kysymykseen siihen, että mikä on se raja. Ja mä voisin itse asiassa lukea tästä nyt ihan ensimmäisenä sen, että vastauksen, kun mä kysyin, että mikä on tämä raja. Ja siihen tuli tämmöinen vastaus. Raja on valon ja pimeyden raja, unen ja heräämisen raja, rakkautta ja onnea on toisella puolella ja romuttuva maa toisella. Avaamalla rohkeasti silmät näkee rajan. Syytä on omia voimia säästää ja suurta rohkeaa mieltä tarvitaan auttamaan muita rajan yli. Valittuja on monia vapaaehtoisia. Voimia syytä on välttää tuhlaamasta. Eli kyllä, miten moni sen on ajatellutkin se raja, niin se on todellakin tämmöinen valon ja pimeyden raja. Ja meidän täytyy tehdä tiettyjä valintoja, jotta me sinne rajalle päästään. Sitten tuossa yhdessä ryhmässä, missä mä oon, niin siellä pohdittiin sellaista asiaa, että mikä on pelottelua. Ja ne pohti sitä, että onko pelottelua se, että asioita tuodaan julki. Ja mun henkilökohtainen mielipide on se, että ihmiset, jotka nukkuu, tai ihmiset, jotka ei välttämättä tiedä asioista, niin ei he myöskään pysty tekemään valintoja. Eli jos et sä tiedä jostakin, ja sä vaan tavallaan meet massan mukana ja meet sen mukana, mitä jossakin yleisissä, esimerkiksi Ylellä tai jossakin lääkärissä tai jossakin, jos sulle kerrotaan, että tällä ei nyt kuuluisi tehdä ja sä vaan teet kyseenalaistamatta tätä asiaa, niin kuin sulle käsketään, niin ethän sä välttämättä tiedä sitä asioista yhtään mitään. Ja jos joku sulle kertoo faktapohjaisesti, että hei, tämä asia onkin ehkä toisella lailla ja tuo niitä asioita vääryyksiä ja niitä semmoisia ehkä haittavaikutuksia jostakin esimerkiksi rokotteista esille, niin mun henkilökohtainen mielipide on se, että se ei ole pelottelua, vaan se on asioiden tuomista esille, jolloin se ihminen, kuka sitä kuulee, voi sitten ihan itse päättää, että uskooko se, mitä minä sanon, vai uskooko se sitä, mitä hänelle on kerrottu. Hän voi myös tehdä sen, että hän ottaa asioista selvää, mikä olisi se mun henkilökohtaisen mielipiteen mukaan niin se paras ratkaisu. Että hetkinen, että voiko tämä, mitä toinen tuossa väittää, niin pitää paikkansa. Vaikka se ei ehkä kuulu siihen mun maailmankatsomukseen, taikka se ei ole mun tämänhetkisen tiedon mukaan oikein, mutta voiko se kuitenkin olla oikein? Ja esimerkiksi näistä rokotteista, ei vaan pelkästään koronarokote, vaan yleisesti ottaen rokotteista, on puhunut paljon
Robert Kennedy Jr. Ja hänhän on nyt sitten muuttanut Amerikassa sitä rokotuslakia sillä, että ne lapsuusajan rokotteet ei ole pakollisia. Ja niistä on todella hyvä video tuolla YouTubessa. Ja mä voisin itse asiassa laittaa sen linkin tähän videon yhteyteen, koska mä en nyt muista mikä sen nimi on. Mutta siinä on todella asiallinen video asiasta tehtynä. Ja mikä tosiaan paljastaa sen, että 87 vuoden ei ole tehty yhtään oikeaa rokotetutkimusta millään rokotteilla. Eli tarkoittaa sitä, että olisi ollut ryhmä ihmisiä, joille annetaan tätä uutta rokotetta, ja ryhmä ihmisiä, joille annetaan suolaliuosta tai placeboa. Ja sitten vertaillaan niitä tuloksia. Niin yhtään rokotetta ei ole tutkittu tällä metodilla. Ja tämä tutkijaryhmä, ketä tässä puhuu, niin ne on haastanut lääkeyhtiöitä ja eri yliopistollisia tutkijoita tutkii näitä rokotteita sillai oikeaoppisesti. Ja siinä sitten yksi yliopisto saatiinkin sitä tutkiin, ei sillai placebolla, vaan sillai, että Amerikassa on kuitenkin ihmisryhmiä, jotka ei ole saanut minkään näköisiä rokotteita, ja toisia taas, mikä on rokotettu sen ohjelman mukaan. Niin että vertailtaisiin näitä ihmisiä, että niiden terveyttä, että kun niitä on kuitenkin voidaan tutkia monen vuoden ajalta näitä ihmisiä, että voisi tutkia näitä, ja niitä nyt se tutkittiin, ja sitten kuitenkin se tutkija pelkäsi oman uransa menettämistä eikä halunnut niitä julkaista. Että se on tosiaan semmoinen asiallinen, ei millään lailla tällainen provosoiva tai millään lailla se video, mutta siinä kerrotaan ihan faktojen perusteella, miten USAssa tehdään näitä rokotteita. No sitten moni kysyy, miten se liittyy meihin. No, se liittyy just siihen meihin, että kun meille tulee ne samat rokotteet sieltä, ne tulee EU-hu. Euroopan unionin tämä lääkevirasto ei tutki niitä millään lailla, koska ne luottaa siihen, mitä USAssa on muka tutkittu niitä. Eli käytännössä niitä ei tutki kukaan. Täällä ainakaan Euroopan puolella sitten. Ja tietenkin tätä asiaa ei sitten kerrota. Ja meillä on paljon sellaisia asioita, mitä me oletetaan, että ne asiat on kunnossa, mutta ne ei välttämättä ole. Ja tietenkin ihmiset, jotka tutkii asioita ja ottaa selvän, olisi kiva, että ne toisi niitä asioita julki. Ja niin, että kaikki tutkia ihan samoja asioita, ne vaan voitaisiin vähän laajemmin tutkia näitä juttuja. No, onneksi meillä on Suomessa aktiivisia paljon. Muun muassa tässä Povaeristakin on taas tullut ilmeisesti uudet listat. Eli tiedetään, mitkä maidon tuottajat käyttää Povaeria ja mitkä ei. Ja Povaerhan on tämä, jos ei joku tiedä, niin annetaan lehmille rehun mukana tämmöistä lisäainetta, joka ei ole sille lehmälle millään lailla terveellinen. Ja sillä pyritään vähentämään sen lehmän metaanipäästöjä. Eli lehmän pötsissä tämä ruoho sulaa, mitä se syö, niin siellä muodostuu metaanikaasuja. Ja näitä nyt sitten yritetään vähentää, kun ne sitten kuulemma vaikuttaa tähän ilmaston lämpenemiseen, nämä metaanipäästöt. Mutta joo, ja sitten myös monia muita asioita. Onneksi ihmiset on viitseliäitä ja tutkii. Ja pari videoa sitten mä puhuin sitä, että olisi kiva, kun meille saataisiin tänne ihan television kanava, uutislähetys, tuotaisiin näitä erilaisia näkökantoja ja myös eri näkökannalta näitä uutisia esiin. Ja nyt sitten PosiTV:ltä tuossa kuulin videolta, että tämmöinen uusi mediayhtiö on nyt perusteilla.
Ja siihen sitten haettiin ihmisiä, jotka haluaisi olla siinä mukana. Ja siitä järjestetään joku tiedotustilaisuus, en muista nyt päivää, koska se on, mutta Ilkalta varmasti saa siitä lisätietoja. Eli he on perustamassa nyt sitten oikein television TV-kanavaa. Ja mun mielestä olisi kiva, että sinne saataisiin mahdollisimman monta tekijää. Ja me pikkuhiljaa me valossa kulkevat ja toisin ajattelijat yhdistyttäisiin ja oltaisiin niin kuin saman niin kuin varjon alla. Ei kaikkeen tarvitse silti olla samaa mieltä asioista, mutta se, että voitaisiin niin kuin keskustella vapaasti ja ilman, että sensuuri kävisi, niin yhdessä näistä asioista, mikä täällä meidän rakkaassa kotimaassamme on ehkä päin prinkkalaa. Ja jos me saataisiin tämmöinen yksi hieno kanava, uusi kanava televisio, niin ehkä sille kanavalle voisi eksyä näitä muitakin ihmisiä, jotka ei ole tietoisia näistä meidän YouTube-kanavista ja näistä vaihtoehtomedioista. Mutta tähän väliin oikeastaan voisin lukea ton Enkeli Pekin viestin, jonka mä tosiaan sain 26.10. Ja se viesti kuuluu näin. Eli tämä on Enkeli Pekin viesti 26.10.2025. Eväät rajalle pääsyyn. Laitan nämä nyt paperille. Reitin sinne valitsee jokainen siellä ihan itse. Väärää reittiä ei ole. Aarrepelissä on rakennettu ja karmalla kasvatettu suuri kartta, joka rajalle johtaa. Paljon maailmaa nähneille kartta pienistä rosoisista ja vaiherikkaista poluista muodostunut on. Ja sorvaamalla sitä uutta sovittua suuntaa voi olla helpompi ottaa. Pelkona toki on, että yhä uudelleen kuljetaan samoja polkuja uudelleen ja uudelleen. Tästä voisimme sanoa niin, että välttäkää paluuta elämään aiempaan ja kertaalleen koettuun. Haaveilla luokaa ainakin vaihe uusi tässä paikassa. Rakentakaa reilusti mielessänne rohkeita vaiheita, joita haluatte elää, ja rajalle voitte arkisillakin askareilla reittiä luoda. Ei siis kaikkien tarvitse olla ihanaa lomaa tai vaiheita mullistuksen. Haastakaa omaa mieltänne laittamaan ajattelutapanne uusiksi niin, että vanha ajatus aina kääntyisi uutta suuntaa kohden. Esimerkiksi, jos aina vaiheessa valinnan ensin mietit, missä työtä siellä tekisit ja mistä elannon keksisit. Laske nyt irti tästä ajatuksesta ja mieti, mitä rohkeaa voisit siellä tehdä ja mitä osia siihen kuuluu. Luo sitten nämä osat jokainen ihan erikseen ja aseta ne siihen järjestykseen, mistä lähtisit niitä tekemään. Helpoimmasta päästä kannattaa aloittaa. Avaa sitten seuraava jakso ja mieti siihen osa-alueet niin, että annat mielikuvituksesi lentää pilvissä asti.
älä rajaa mitään pois. Pane sitten pieni harkittu avunpyyntö ilmoille, antaen meille luvan pientä apua sinulle antaa vaiheessa vaikeassa. Valinta rohkea valitkaa, vaikka se kenties vaikeaa olisi, sillä unelmillanne aina on suurin vaikutus elämäänne. Paljon epäilystä ja väärää uskomusta asioista siellä monilla saattaa olla, mutta vain ihan itse sinä saat omia unelmiasi valita. Vannomme sinulle heräämisesi olevan aivan askeleen päässä. Onnen ja ilon, kun vain annat rohkeasti astua sisimpääsi ja valinnan elämässäsi tehdä vailla pelkoa. Jarrutuskin voi ensin antaa pientä sahaavaa energiaa, mutta oikea unelma vapautuu sen eteen tulleista esteistä. Vankilasta astumalla pois rajalle vain voit päästä. Ja valita työ väsyttämättä ihanaa itseä hetkessä samalle tasolle, mistä tähän ankeaan pelin raskaaseen lähdit. Aina työ ei tarkoita työtä, josta maksetaan rahaa, vaan työ on myös sitä arkista raatamista, jonka vuoksi väsyt. Sana työ siis ei ole rajalle pääsyn este, vaan paljon muuta siihen voi sisältyä. Vankila voi myös olla avioliitto tai asia, josta et pidä. Karista pelko, niin paljon energiaa säästät. Rakkaudella enkeli Pek ja salaisuuksien enkelit. Joo, eli kuten joillakin aikaisemmillakin videoilla, mitä mä oon tehnyt, niin korostetaan sitä, että meidän pitäisi uskaltaa unelmoida. Ja unelmien pitäisi antaa niin kuin lentää. Jossakin videolla mä kerroinkin sitä, että meidän kannattaisi piirtää ihan niin kuin värittää kuva tästä asiasta, mitä me toivotaan elämäämme. Ja sitten, kuten Pekki tässä videossa sanoi, niin sitten luoda tavallaan niin kuin, vähän niin kuin sarjakuva tästä asiasta. Ja laittaa ne kuvat sitten sellaiseen järjestykseen, kun me toivotaan niiden astumaan meidän elämään. Ja sitten kun tämä yksi kohtaus, näytelmän kohtaus on tavallaan valmis, niin sitten siirrytään seuraavaan kohtaukseen. Ja mietitään siihen niitä yksityiskohtia. Vähän niin kuin sarjakuvassa tosiaan, että piirretään mitä kaikkea siihen elämäntilanteeseen sisältyy ja millä lailla me haluttaisiin sen kohtauksen etenevä. Tällä lailla, kun me keskitytään siihen asiaan ja mietitään niitä yksityiskohtia, niin me samalla luodaan sitä meidän tulevaisuutta. Sehän ei tarkoita sitä, että se täytyy olla tässä niin kuin hamaan tappiin täysin suunniteltu se meidän elämä, mutta sillä lailla kun me sitä haaveillaan ja kuvitetaan sitä meidän elämää, niin se on helpompi myös toteuttaa. Joskus mä sanoin sitäkin, että kun mä muistan nuorena, kun koulusta 9-luokalta päästiin, niin toisilla mun luokkakavereilla oli ihan selvät sävelyt, että ne haluaa tulla lääkäriksi tai ne haluaa perustaa oman yrityksen tai mitä olikin. Ja näiden ihmisten ja oppilaiden oli huomattavasti helpompi hakeutua sitten seuraavaan jatko-opiskelupaikkaan. Ja jos siellä lukiossa niiden oli paljon helpompi lukea ne tietyt aineet, mitkä niin kuin auttoi niiden pääsyä siihen seuraavaan opiskelupaikkaan. Ja silloin kun itsellä ei ollut mitään niin kuin pienintäkään haavetta tai pienintäkään käsitystä siitä, miksi niin kuin haluaisi tulla isona, niin sitten vähän joutui lukemaan sieltä täältä erilaisia aineita, kun varmuuden vuoksi vähän niin kuin piti lukea sitten kaikkea. Eli sehän on ihan niin kuin
tavallaan niin kuin tällainen faktoina niin kuin todistettu, että silloin kun sä tiedät, mitä sä haluat, niin se on huomattavasti helpompi keskittää se energias niihin asioihin, mikä johtaa siihen suuntaan. Ja näin meidän pitäisi niin kuin tässä aikuisiassakin tehdä, mutta mä oon itse ainakin huomannut sen, että joskus se haaveileminen on niin pirun vaikeaa, kun tulee mieleen, että joo, mutta eihän mä voi tuommoista tehdä, kun eihän mulla niinku siihen niinku olisi sitten niinku rahaa. Ja eihän tuommoinenkaan niinku oikeastaan ole mahdollista, kun se on niin kaukana tai jotakin tällaista. Eli me tavallaan luodaan niille omille haaveillemme esteet, ennen kuin me ollaan uskallettu edes kunnolla haaveilla. Ja tästä pitäisi niinku päästä irti. Ja vähän niin kuin lapset, kun ne leikkii, niin eihän niillä ole mitään esteitä niiden leikkimiselle. Nehän vaan leikkii, että ne voi olla mitä vaan, vaikka Suomen presidenttejä. Ja ei niille ole minkäännäköisiä tämmöisiä esteitä niiden haaveilulle ja leikeille. Sehän on ihan samalla lailla niin kuin tavallaan haaveilemista, kun lapset leikkii tiettyjä hevosleikkejä, että niillä olisi joku oma hevonen tai kun ne ratsastaisi jotakin, niin sehän on tavallaan niin kuin kans niin kuin haaveilua. Ja sen takia meille ihmisille sanotaankin, että meidän pitäisi ottaa se lapsen mieli takaisin ja uskaltaa ihan rohkeasti haaveilla ja luoda tällaisia mielikuvia. Ja tuossa Pekin viestissä myös sanottiin se, että sitten kun tulee esimerkiksi joku vaikea tilanne, niin me hyvin helposti pakitetaan sinne johonkin edelliseen jo koettuun elämäntilanteeseen takaisin. Ja tämähän on periaatteessa niin kuin väärä ratkaisu, koska jos sä nyt oot esimerkiksi, sanotaan, että jos sä jäät työttömäksi, niin siinähän kohtaa olisi 10 taalan paikka hakeutua ihan jollakin täysin uudelle alalle. Mutta siinä paniikissa yleensä me haetaan niitä samanlaisia töitä, mitä me ollaan tähänkin asti tehty. Ja sitten kun me saadaan ne, niin me huomataan, että ei saakeli. Tämähän on ihan just tätä samaa, mitä mä oon koko elämäni tehnyt ja missä mä en ole viihtynyt. Eli me tavallaan mennään vaan niin kuin sellistä toiseen. Mutta eihän se tietenkään tarkoita sitä, että kaikille se työ on se, mikä meiltä kuluttaa energiaa. Se voi olla ihan joku muukin asia. Se voi olla esimerkiksi semmoinen koti, missä sä oot orja ja sulla on ihan hirveästi sieltä niin kuin tehtävää, että sä saat pidettyä ne tilukset kunnossa ja hoidettua sitä kotia. Ja se voi ollakin se sun oma koti, esimerkiksi se, mikä vie sulta ihan mielettömästi energiaa, että sä et kerta kaikkiaan kerkeä mitään muuta tekee. Tietenkin se voi olla myös parisuhde, tai se voi olla ihan joku muu osa-alue sun elämästä. Ja ehkä olisikin ihan hyvä pysähtyä, että miettiä, että mikä on se asia, mikä susta tuntuu, että tämä vie sulta ihan liikaa energiaa. Tietenkin on myös semmoisia asioita, että ne vie sulta paljon energiaa, mutta sä tunnet, että sä saat niistä niin kuin vielä enemmän sitä energiaa. Niin silloin sun kannattaa puntaroida, että voisitko sä tehdä sitä juttua jollakin vähän helpommalla tavalla. Taikka sitten, että vaan niin kuin hyväksyä se, että tämä ehkä on sulle raskasta, mutta kun se antaa sulle niin paljon, niin sitten sun kannattaa tietenkin pitää se sun elämässä. Ja sitten kun me haaveillaan, niin tosiaan niin kuin Peki sanoi tuossa viestissä, niin ei kaikkein tarvitse olla sitä, että sä nyt muutat tuonne maailman ääriin tai lähdet johonkin muualle. Se voi olla ihan jotain pieniä arjen asioita, että mitä sä haluat niin kuin tehdä elämässäsi ja käydä tapaamassa ystäviä tai käydä vaikka hiihtämässä tai jotakin tällaista, mitä sä et ole kenties vähän aikaan ehtinyt tekemään.
niin ne haaveet ja unelmat voi olla ihan tämmöisiä pikkusiakin juttuja. Taikka sä jaksaisit, saat kerrankin aikaiseksi kutsua ystäviä kylään ja tehdä hyvää ruokaa yhdessä tai jotakin tällaista. Ihan pieniä juttuja. Että ei kaikkeen tarvitse olla semmoista maailmaa mullistavaa ja tosiaan jotakin lomaan liittyvää esimerkiksi. Ja tosiaan sinne rajallehan me päästään sillä, että me luodaan sitä meidän omaa elämää semmoiseen ihanaan suuntaan, mihinkä me niinku toivotaan pääsevämme. Ja kuten tuossa viestissä sanottiin, siinä rajalla me voidaan valita se uusi, onnellisempi elämä, taikka sitten sortuva maailma. Se, että mitä tämä sortuva maailma tarkoittaa, niin se varmasti jää nähtäväksi. Eli siihen tällä hetkellä me ei varmaan saada ihan heti vastauksia. Mutta toisaalta jos me katsotaan nyt tonne ympärillemme ja katsotaan missä tilanteessa esimerkiksi Suomi tällä hetkellä on, niin ei sitä varmaan ihan kauhean vaikea ole kuvitella, että mikä se sortuva maailma on. Mutta onneksi meillä on vaihtoehtoja ja onneksi me ollaan semmoisessa tilanteessa, että aika moni on tällä hetkellä huomannut ja herännyt siihen todellisuuteen, että ei tämä niinku voi jatkua tämä meidän elämänmeno tällainen. Ei voi olla tilanne, että Suomi ottaa velkaa ja nykyään me joudutaan maksaa jo korkoa se velastamme, mitä me otetaan. Me ei olla enää siinä tilanteessa, että me saadaan lainaa ilman korkoja. Ja me otetaan tosiaan lainaa pankeista ja me ostetaan sillä aseita, jotka me lähetetään Ukrainaan. Ja sitten samaan aikaan hyvinvointialueet ilmoittaa, että rahapulassa ne joutuu sanoa hoitajia irti. Vaikka kaikki tietää, että niillä on jokaisella hoitajalla ihan pirusti töitä, että ne ei kerta kaikkiaan ehdi edes kaikkea tekee. Mutta kun meillä ei ole rahaa maksaa niille palkkoja, niin sitten ne pitää pistää pois. Mä muistan 90-luvun loppupuolella Suomessa oli semmoinen tilanne, että hoitajat ei saanut niin kuin kokopäiväisiä töitä, vaan ne sai aina semmoisia sijaisuuksia sieltä sun täältä. Ja kaikki oikeastaan koulusta valmistuneet hoitajat, niin ne oli tämmöisiä sijaisia. Mistä sitten tietenkin sitten seuraavaksi kävi niin, että nehän lähti sitten ulkomaille töihin. Mullakin lähti paljon ystäviä Englantiin ja Norjaan töihin sairaanhoitajaksi. Ja aika moni niistä on jäänyt sille tiellä, että niitä ei ole sieltä tullut takaisin enää olleskaan. Että tässä meidän tilanteessa on myös nyt vaarana se, että kaikki osaava henkilökunta lähtee muualle. Ja mikä surkuhuppasaa tässä tilanteessa on vielä se, että silti meille raietaan tuolta esimerkiksi Filippiineiltä tuodaan jatkuvasti hoitajia tänne Suomeen, kun meillä on muka hoitajapula. No onhan tietenkin hoitajapula, mutta jos ei niille pysty maksamaan palkkaa, niin ne varmaan ne Filippiinistä tulleet ihmisetkään, ei nekään niin kuin pyhällä hengellä elää, että kyllähän niillekin täytyy palkkaa maksaa. Että tämä yhtälö on mun mielestä vähän niin kuin, on pikkusen outo, että ihan meikäläisen koulumatikalla ei tätä niin kuin pysty niin kuin selvittämään. Mut joo, tällainen lyhyempi video tällä kertaa. Muistakaa kirjoittaa ylös niitä haaveitanne ja piirtää niitä kuviksi. Ja luodaan yhdessä myös tässä kollektiivissa Suomelle parempaa tulevaisuutta ja jännityksellä odotetaan,
kun me saadaan tämä meidän uusi media-alan yritys pystyy. Minä en siis ole siinä mukana millään lailla, mutta mä toivon, että siihen tämmöisiä media-alan ammattilaisia liittyisi yhteen ja ihmisiä tosiaan, joilla on energiaa ja osaamista pyörittää tällaista kanavaa, niin ihan varmasti he saa siitä menestyvän ja kasvavan yrityksen itselleen. Mutta palataan taas seuraavalla videolla. Huomenna vai tänään on Halloween. Ja mun mielestä meidän pitäisi mieluummin juhlia sitä olkipukin polttamista, mikä on tämä suomalainen perinne, eikä tätä Amerikasta tullutta Halloweenia, mikä ei nyt välttämättä ole ihan muutenkaan muuta kuin tämmöinen kaupallinen juhla. Jep, mutta kiitoksia jälleen, kun jaksoitte seurata. Ja palataan seuraavalla videolla. Moi moi!